Hyvää huomenta kaikille. Meitsi on tänään menossa kuvaan Sigma Ballsille kahville video tai vittu Sigma Ballsin kanssa kahville video. Mä heräsin just, mä oon pahoillani, mun aivot ei toimi. Olavi, mitä? Meillä on täällä vieraileva tähti, eli mun pikkuveli Olavi. Hei, sanokaa hei Olaville. Tosiaan, tää video tulee maksaa mulle aika vitusti, koska heikki junat Helsinkiin ja mä lupasin tarjoa safkat Sigma Ballsille ja kahvit ja sitten itelleni kanssa. Niin jättäkää tykkäys ja jakakaa tää video teidän kavereille kanssa, koska tää tulee tosi kalliiksi, että mä haluun mun rahat takaisin niin. Nyt sun tekee mieli tosi paljon antaa rahaa. Äijät, meitsi aikoo olla poopopesusieni tänään. Uhuu, jipii. No niin, rakkaat lapsukaiset, olemme vittu Tikkurilassa ja täällä on tämmönen ihan vitun ruma Honda. Eiku Honda vitun Nissani. Eikö Akuankka pidä aina semmosia... Mitä veikkaatte, kun Akuankka panee, niin huultaako se silleen... Tiesittekö, että ankoilla on korkkiruuvin muotoinen kulli? Juu. Ja muja ankoilla on labyrinttikulli. Kansi googlaa Duckhawk. Se evolvasi silleen, niin kuin, että niiden niin kuin pillu meni koko ajan vaan vaikeammaksi ja vaikeammaksi, niin sitten niiden urosten tietysti kulli vaan jatko kasvamista pidemmäksi ja pidemmäksi. Minecraft. kaikki. Sano vielä jotain. Terraria. Mä sanon tähän Sigma Balls. Oi, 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 oi. Isoja poikia. Isojen poikien pyöräkerho. No niin, Ulla ja Keha. Haastattelu. Kysy Ullalta. Ulla sanoo jotain. No niin, Ulla. Sano jotain. Sano Ulla jotakin. Sano jotain. Mitä sä oot laiska? Nyt me menemme kohti Myyrmäkeä ja kohti Sigma Balls. Sigma Balls odottelee meitä Myyrmäessä. Toivottavasti odottelee. Mä soitin sille viikkoa aikaisemmin ja sovin tän ajan, mutta ei sitten tiedä siitä Sigma Ballsista, että onko se niinku Anttuboja, että se muisti nollaantuu 24 tunnin välein vai mikä juttu. En usko, mä veikkaan, että niinku, kyllä se muistaa se äijä. Siellä on Kill Myself ja sitten i8. Ja 420 i8, se on 420 i8, 420 SMC ja KMS25. Ja SMC 420 ja Kill Myself 25. Hei, kytät, poliisit. Siellä on toiset poliisit. What the cops doing? Nyt me mennään etsiin Sigma Ball. Sano moi. Moro. Moi. Moi. Niin. Kunnia. Pitääkö sillä soimista? Eikö tuollahan se on? Eikö oppi? Eikö oppi Jumala? Päivää. Paavo Pesusieni. Paavo Pesusieni. Kattokaa, Paavo Pesusieni. Mistä te äsken ilmeisesti, mistä te tulitte? Siis, me ilmestyttiin. Mä tulin Tampereelta. Ai, tulit Tampereelta? Juu, Tampereelta. Sivistä. Mistä? Kivistosta tultiin. Ai, Kivistosta, okei. Okay. Joo. Me haettiin Jusun asemalta ja sitten tultiin tänne. Okei, kiva. Sigma Balls näyttää deitin. Mikä juttu tää on? Me kuvataan Sigma Ballsin kanssa kahvilla, menkää katsoa YouTubesta Jusu. No niin, me ollaan täällä Sigma Ballsin kanssa. Hyvää päivää, Juhani. Mä oon Sigma Balls! Terve kaikille siellä. Mä Sigma Balls täällä. Jusu tuli tänne Tampereelta moikkaamaan minua. Mä oon tosi imponoitu siitä, että tulit katsomaan mua näin pitkältä sieltä, pitkän taipaleen takaa. Ja ehdottomasti piti tulla kattoon kuuluisaa Sigma Ballsia. Joo, mä oon erittäin kuuluisa. Koko Suomen maassa ja varmaan ulkomaallakin. Joku väitti mulle jossain, että... Mä en tiedä, onko se joku vitsi tuolla, tai missä on se puhelimesta, mutta tunnetaan Italiassakin osittain. Mä en tiedä, pitääkö No varmaan joku tuntee sen. Ja varmaan joku suomalainen. Niin varmaan osaa suomea, tai on asunut ennen täältä. Tuskin semmonen henkilö, kuka on äidinkieltä italialainen, on asunut koko Italiassa mua tuntee. No, mikä on Sigma Ballsin lempiväri? No se on vihreä. Mun isälläkin oli kuulemma vihreät silmät, kun on kuoli vuonna 1972. Vihreä on mun lempiväri. Se on niin kuin yleensä silmien väri lempiväri, mulla ainakin on. Se on hyvä väri. Se on vihreä. On. Vihreä. Se on...
Ehdottomasti. Kaikki tietää Kääriäinen, katsot sen. Kyllä, kyllä, Kääriäinen. Ei itseasiassa tuolla on just tommonen vihreä musti ja mirvi kyltti tuolta. Onko? Ai se on, ai niin se on se musta vihreä. Tuolla löytyykö sulta jääkaapista maitoa? Ai jääkaapista löytyykö maitoa? Ei löydy jääkaapista, tässä vanhentunutta maitoa, ei pitäisi löytyä, ei löydy. No mikä on sun lempimaito? Ostako rasvatonta vai mitä? Mun lempimaito on ehdottomasti, se on toi punainen maito, se missä on paljon rasvaa. Se on just hyvä kahvin joo, kanssa. Se on, se on kahvin kanssa hyvä silloin, kun mä joskus keittelin kahvia. Se on ja parasta. Leipomiseen. Ja sitten jos ei ole kermaa, niin mämmin kanssa se punainen maito on hyvä. Säkin tykkäät punaista maitoa. Juu. Sehän on se kurrimaito, missä ei olekaan rasvaa, niin se on ihan surkeeta. Se on sama kuin vettä jois, eikö okki? Ei siinä ole mitään, ei ole yhtään mitään. Meitsikin tai niinku jatkuvasti rasvatonta maitoa. Mä ostan aina rasvatonta ja sit mä juon sen. Ihan turhaa. Se on mun korvike. Ei meitsi on niin laiva. Se on hyvä sellainen. Niin joo, kattokaa, mä juon purasta maitoa. Meitsi on tämmönen ruipelo, joo. Tämmönen ihan pieni. Mut toisaalta, mulla on niinku, mun luita ei pysty rikkoa. Vaikka löis tohon isoin, jolla on osa, niin ei hajoa. Okei, selvä. Kuinka paljon Juhani on voittanut erilaisia palkintoja kilpailuista? Mä oon voittanut kaikenlaista palkintoa, vähän rahaa, tandempyörän, CD-levyä ja kaikki. Sitten on auton, mä voin, Opel Corsa tuli kerran huumaohjelmasta ja ulkomaan matka, no se jäi kyllä käyttämättä, se Marokko matka jäi. Kaveri sanoi, että se maksaa oma matkansa, että lähdetään katsomaan tyttöä Marokko. Mutta se oli jo 2007, siellä oli kodin koneita ja mitä siinä oli. Se on, mä oon voittanut kaikki, mitä mä nyt kaikki voittanut, konserttilippuja, rahaa, mä sanoin sen jo. Siis ihan kaikenlaista on tullut. Laidasta laitaa. Ei tässä kaikki pysty edes muistamaan. Jep, niin monta palkintaa. Navan lämmintä, no, vaikka mitä. Kumman sä otat mieluummin, kebabin vai pizza? Kebab vai pizza, kumpi mieluummin? Niin. Molemmat on tosi hyviä. Mä en kebabia hirveästi nyt, siis se ihottaa ihan hirveästi. Mieluummin pizza. Joo. Pizza on tosi täyttävä. Mieluummin pizza kuin kebab. Jos on pakko valita niistä jommasta kummasta, niin pizza mieluummin. Itäkin kyllä ottaisin pizzan mieluummin. No mitä täytteitä sä pistät siihen? Kinkku, ananas, aurajuusto ja sitten vaikka katkarapua sinne. Ja katkarapua on hyviä. Ja ananas kuuluu pizzaan. Jos niin päätetään, niin ananas kuuluu pizzaan. Mä en ymmärrä sitä, että miksi ananas mukaan ei kuulu. Kyllähän ananas kutsuu pizzaan. Kuuluu pizza, mikä tahansa kuuluu pizza, jos sinne laitetaan. Se on kyllä ihan, totta. Ihan siihen menee mitä vaan. Mikä on sun mielestä paras automerkki? Mä tietysti, ei ole Mercedes-Benz ja sitten Tesla. Kun Mercedes-Benz se tuntuu, se on tosi, kun se menee sisään, jollain kavereilla olisiko se ollut, niin sitten tuntuu, kun se menee sisään, vaikka menisi osa ajakkaan, kun on kyydissä, tuntuu, että se on herran kukkarossa. Tuntuu, että se on todella turvallista. Että se kehikko on turvallinen. Se on kyllä totta. Se menee ihan suoraan. Joo, kun ajaa. Ja Tesla kanssa tuntuu tosi hyvältä. Varsinkin Mercedes-Benz. Mercedes-Benz on ehdottomasti. Se tosiaan se kyllä menee suoraan. Juuri näin. Todella, siellä on todella, tuntuu, että on turvassa. Eikö tunnukin? Kyllä. Tämä ainakin mä tunnen enemmän. Itse tykkään enemmän Bemareista, mutta yleensä se vähän vanhemmat ihmiset tykkää Mersuista enemmän. Mä kuulen, että se vanhempi pappa. Bemari on tietysti urheilusyönti. Niin. Se on tietysti pakko myöntää. No, pystyisitkö juoda 3 litraa appelsiinimehua minuutissa? No minuutti 11 meni sillä. Mä en tiedä enää pystyisin, mutta joskus on pystynyt. Me appelsiinimehukin on hyvä. Mut kumpi on parempi, appelsiini vai omenamehu? Omenamehu on vähän sillä raikkaampaa, mutta ehkä tietysti sitä tulee myös kylmää. Jep, tiedätkö, se on totta. Varmaan ehkä appelsiinimehu ehkä. Omenamehu on hyvä. Ja mä kyllä ehkä omenamehusta tykkään niitä enemmän. Mä tykkään tehdä omenamehusta. Joo. Appelsiini sanoo päärynä. Päärynämehu on meistä. Tai vadelma. Ai varmamehu. Harvinaista. Kaikki marjamehut ja semmoista. Mä tykkään. No mikä on paras energiajuoma? Mä oon hyvin vähän juonut energiajuomia. Fanit on tarjonnut mun energiajuomia. Mitä ES ja mitä Eurosopper on tarjonnut mulle ainakin. Se on hyvä valinta. Ja sit Red Bull. Ja Red Bull on varmaan, se on kalliimpaa. Red Bull on aika hyvä. Red Bull on se on aika hyvä kyllä, joo. Kuinka vanha on Sigma Balls? Mä oon 52-vuotias. Sen mä haluan sanoa, että mä oon 52-vuotias. Kun ihminen tulee vanhaksi ja sit tulee paljon ikää, niin sitten enää muistakaan minkä ikäinen on. Sitä täytyy tiedätte, nuoret. Te tiedätte. Niin, pitää miettiä. Joo, pitää miettiä, että minkä ikäinen sitä nyt olikaan. Sitten tulee vanhaksi. Nuorena se muisti aina ikänsä. Jep. Mä oon 52. Kohta 53, 53. Ei aina, anteeksi, 59. No. Mitä mä ajattelin? Okei, no mä luulen, jos me lopetetaan toi nyt, sitten juodaan kahvia ja sitten tehdään jotain muuta kuin kysymyksiä seuraavaksi. Ja mennään vaikka käymään tässä jossain. Joo, jossain. Joo, pidetään sellainen pikkupaussi tähän väliin. Kyllä. Okei, elikäs nytten me ollaan lähdössä kahvilasta. Jusu nytkettiin kahvin loppuun. Joo, nyt mennään. Mitä me mennään? Amerikkalaisen suklaata? Mitä? Mikä herring suklaa? Legenda kertoo meille, että noi jenkkisuklaat, kaikki amerikkalaiset suklaat, ne laittaa sellaista materiaalia sinne, että se maistuu ihan hirveeltä. Ja sitten me mennään maistamaan, että onko tämä totta. Katsotaan, pitääkö, onko tämä totta. Jep, onko tämä totta. Jep. Laitetaanko tietynlaisiin suklaisiin jotain ihmemateriaaleja. Sigma Balls!
Kaikki veden elävät maksaa aina ihan helvetisti. Kaikki kalat ja katkaravot ja kaikki. Seuraavaksi tuut tänne, että odot hummerin mulle. Juu. Kun laitetaan se pataa. Eikö sit mä syön sen hummeri, iso hummeri. Kokonainen hummeri. Tää on aika paha. Jep. Tää on Paavo Pesosieni. Jenkkihylly, onks jenkkihyllyäkin mukaan olemassa? Tutkitaan nyt, onko täällä semmoista amerikkalaistuote. Buttyri. Tää on buttyri, mikä maistuu siltä oksennukselta. Ai, ja, siellä eli me etsitään siis semmoista suklaata, missä mikä on oksennus. Anteeksi, kun maistuu oksennukselle. Kyllä sitä kauppia tarvitsee suklaata, mikä maistuu oksennukselle. Ei täällä ois semmoista suklaata, mikä maistuu oksennukselle. Jep, onks kesti tiettyä suklaata, mikä on oksennukselle? Onko? Onko suklaata? Joku tuntematon katsoja löysi meille. Joo, tuntematon. Katsotaan, kuka se oli. Oli Jesperi, hyvä Jesperi. Mikä sen piti olla? Butyric acid. Jep, butyric acid, eli vois olettaa, että se on joku butyylihappi tai joku tommonen. Joo, hyvää päivää. Me käydään nyt ostamassa tää ja katsotaan, maistuuko tää oksennukselta. No niin, live, te pääsette videolle. Live tällä hetkellä pääsee videolle kirjoittamaan. Ja kaikki, jotka kirjoittaa chattiin, pääsee videolle. Teillä on joku 10 sekuntia aikaa silleen, jos kirjoitatte nyt jotain. Perse, no niin, se on mahtavaa. Eikö se ole 24? Moi. Onko sun faneja? Tää on semmos sanoja, että sä tunnistat ne. Tää on kattonut sun YouTube-kanavaa. Ai toi perse juttu vai? Perse kakka, niinkö? Se on sun teidän omia juttuja. Eiku mikä on? Joo, mä vaan nauroin. Ai jaa, okei. Tää on sun, onks tää sun tuttua nimiä sun faneja? Onks tää sun faneja? Ei, en mä ainakaan tunnista. Ai sä et tunnista? Niinku, siis Jussu! Osa noista voi olla, mutta ei me voida varmuudella. Ai niin, niin. Osa on myös feikkifaneja, muista se. Jep, ja joku Aada, se voi olla mun fani. Mä tiedän, että mulla on Aada. Onks sun puhelinnumero muuten? Mulla on fanipuhelin kotona. Onks sulla muuten fanipuhelin kotona? Ei oo. Onks sun numero salana? On. Mulla on vaan se yksi numero. Ja se on minkä juoman valitsit? Minkä juoman valitsit? Tämän. Se on se mun yksityinen puhelinnumero. Kattokaa kääriä. Ei vittu kääriä. No niin maistetaan. Siis tätä pitäis maistua. Koska me maistetaan tätä? Tää pitäis maistua oksennuksella. Ei tää on mun mielestä maistu oksennuksella. Pois. Maistuuko oksennuksella? Tää on ihan hyvää. On. Haluatko lisää? Joo. Onko se vielä meet siellä pissiin vaikka? Mä voin. Ei mulle annolla pienet sen. Kyllä tää voi vähän maistua kyllä. Ehkä vähän. Jep, ehkä vähän. Ehkä vähän. Tähän hyvää tää on. No. Ihan erilainen maku kuin Butcherin suklaa. Ihan erilainen maku. Tässä on semmoinen USA maku voidaan sanoa. Niin mä vedän niinku oksennuksella kyllä maissa. Jep, ei yhtään. Kuka muuten niin väitti? Mä oon kuullut vaan Googlasta silleen. Mä oon kuullut silleen. Moni on sanonut. Siis herseä suklaa. Juu, ja ylipäätään kaikki tämmöset linkkejä. Mä en oo juurikaan kuullut tommoset herseä suklaa. Ei ollut yhtä hyvä kuin Fazerin sininen. Ei tää todella. Ei, Fazer on parempi. Ja sen Fazerin iso suklaalevy maksaa yhtä paljon kuin tää pieni ja maistuu paremmalle. Fazer on parasta. Kotipää pitää vetää. Käydäänkö mä kattoon sitä Nissania vaan? Ai joo. Mennään vaan. Sinne siis. Makee. Tässä on meitsi Hot Wheels. Ai toi on hieno, mielipä, toi on hieno. Hienot putket, pakoputket. Ja kyllä. Tästä lähtee katon nää vastuun. Mitä vuosimalli? 91. 91 vuonna. Onko se niin vanha? Joo, tää on tämmönen... Ei oo alkuperäiset maalit, onko? Ei oo alkuperäinen, joo. Ja nää lähtee irti nää lasit tästä katosta. Juu. Sit voisit ottaa sitten tota... Haluutko sä Heikki näyttää, mitä nää lähtee irti? Mä näytän. Mikä ensinnäkin? No niin, nyt antaa puhu. Kato. Tässä on luuttomat ovet, eli tässä ei ole niitä karmeja ylhäällä. Tässä on luuttomat ovet, eikö boneless doors? Luuttomat ovet? Joo, kyllä. Luuttomat ovet, tässä ei ole niitä karmeja ylhäällä. Ja sit tässä kanssa, kun täältä vetää pari taas vipuu, nappii, namiskuukkeliin ja tollaista kränkkiä, niin sit täällä tänne. Oi, hieno. Voi kesällä sitten. Jep. Et ole vielä tänä vuonna ottanut niitä. Tänä kesänä ei ollut vielä tarpeeksi. Ei ollut lämmintä vielä, joo. Viime kesänä on ainakin 1000. Niin toi on vähän niinku avoauto, aika lähellä. Gabriolle. Esimerkiksi jossain korveteissa. Mikä ton nimi oli? Se oli joku Teeru. Tarkakatto, joo. Tarkakatto on oikea nimi. Joo. Miten tää voi olla vielä kasassa, kun tää on niin vanha auto? En mä ymmärrä. Sitä on hyvin pidetty, kun se on niin hieno auto. 91, ihan oikeesti. Jep, se on vanhempi kuin kukaan meistä. Ja sit tää on katsottu tämmönen japanilainen auto. Siellä on ihmiset pieniä, niin tää auto on tosi pieni kanssa. Joo. Ja tonne ei meinaa mahtuu istumaan. Voitko kokeilla istua tähän, jos mä vaikutan liven siihen? Joo. Mä kuvaan nyt kumpaakin, kuvaan Juhanin liveä. Katsotaan miten se mahtuu sinne, iso mies kuitenkin. Ei. Noi! Miten mahtuu? En oikein tiedä.
Pekokki pieni auto. On helvetin pieni auto. Ja mieti kun yrittäisit vaatua tonne takapenkille. On tosi pieni, eihän mä tiedä, on hankala mennä tänne aina ja tulla ulos. Sen takia ton ratinkin saa tolleen ylös, et vähän helpommin mahtuu. Tää on hieno auto, hieno auto. Nyt kun ottaa katalintin, niin nyt pääsee paljon helpommin. Ai niin joo, nyt pääsee helpommin, joo se on totta. Hieno kiitos. Ja sit jos olisi joku 2 metriä pitkä, niin pitäisi aina ajaa kattoa auki, okay, ei muuten mahu istua sinne. Aina kun menee autoon, niin pitää ajaa kattoa irti. Ui. Ja kun vetää suonta tosta vasemmasta jalasta. Noniin. Ralli jää. Kun on äänet lähtee. Oi hieno edes, hieno edestä. Siellä se menee, se Sigma Balls, ja Heikki vittu kopittaa, vittu Jonne oikeesti täällä. Parkkipaikalla häiritään ihmisiä. Onks tää subwooferi? Joo. Joo, ja sit mulla on tää tärkeä ominaisuus. Mä näytän. Täällä on retkituoli. Ai retkituoli? Joo. Voi kato mihin vaan mennä istumaan sitten. Tässä on retkituoli, joo, okei, okay, kiva. Meitsi voi elää vapaa herroiksi kesällä. Ja tässä on mukitelinekin, kato. Jos mä menen tuohon, niin tuo hajoo tuo koko. Ai tommonen! Toi on makee! Joo, ai tommonen! Onks se alkuperäinen? Ei oo, toi on jälkiasennettu. Ai jälkiasennettu, okei, selvä. Niin tolla voi katsoa, jos ajaa jossain joku törttöille, niin voi huutaa sinne. Aika harvinainen. Joo. Pistettiin se itse sinne kiinni. Aika jännä, joo. Ne, tommosia saa Kiinasta. Kannattaa ostaa tommonen. Mukavan olosia nuoria miehää lukee täällä. Kyllä. Auto on asennettu pommi, Juhani, lukee täällä. Ei, se auto on vaan pommi. Jep, se auto on pommi, mutta se on vaan figuratiivinen termi. Se kuvailee vaan sitä, minkälainen se auto on. Se moottori saattaa räjähtää, mutta se ei niinku silleen räjähdä. Voidaan kyllä purkaa tuonne pelliin. Jep, pitää näyttää se moottori kanssa. Jussu, hieno moottori. Se maalas, kato, tää flekti on päällä, Heikki, sitten. Jep, mä tikaan sattikon sen. Toi tuuleti. Se on mulle erilliset. Kun se on semmosesta napista, tuolla se pitää laittaa erikseen pois päältä. Joo, me Heikki purki tän koko moottori ja kasas uudestaan ja sit se maalas samalla noin siniseksi. Ihan oikeesti, se oli paljon muuta tekemistä, eikö ollut? Oli, joo, siinä meni tosi pitkään. Ihan joo, koko viime talvi meni siinä. Tässä kävi sillä, että tästä meni kansipohvi. Monta näitä vastaavia autoa on Suomessa? Monta näitä on 5? Monta näitä on Suomessa? Mä en tiedä, koska näitä on tehty maailmalle. Ainiko 91 on hajonnut varmaan suurin osa. Joo, maailmalle näitä on tehty yhteensä joku tyyli alle 10 000. Niin vähän. Joo. Sitten tää on harvoin yksilö. Ja sit varmaan... Ja kun miettii, että kuinka moni niistä on niin kuin ensinnäkin tuotu Suomeen ja sit toisekseen hajonnut. Jep, kun tää on niin vanha auto. Tai ajettu lunariin tai ne on joutunut kolareihin ja sillä, niin ei näitä hirveästi ole enää. Jep, ja tästä näkee, että se on ollut kato keltainen, kun se on täältä alta keltainen. Täytyy myöntää, että olen katselen tuosta autosta, se on upea sanoa täällä, mikä en mä saa siellä. Joo, sitten seuratkaa Johnny, ajako Juhani Sigma Balls, muistakaa seurata mun. Sitten se paita-arvonta, kun on 50 000 seuraajaa, niin arvotaan Sigma Balls paita, missä on alkuperäinen Sigma Girl. Ja sitten ei mitään kiusaamista, kaikki kiusaaminen on perseestä, ei kiusaamista eikä sylkemistä kenenkään päälle, eikä minkäänlaista syrjintää, se on todella rumaa ja rikollista. Muistakaa, että semmonen loppuu sitten. Moikka, heppa kaikille, moi! Massima Balls! Täytyy sanoa, että yllättävän mukava mies, että kun se, siitä saisi sen kuvan, että se on tosi semmonen unhinged, niin se oli oikeesti tosi mukava toi Sigma Balls. Jep, eikä se ollut niinku semmonen niinku... Jos on siiri, se on, niin sit... Se on hyvällä tavalla sekopää, tietysti kaikki ollaan vähän sekopää, että silleen mut niinku... Juhani oli silleen niinku... Se oli vielä semmonen niinku... Asiallinen mies, sanotaan näin. Hän oli asiallinen mies. Juhani on retko. Että muistakaa jättää tykkäys sit tälle videolle ja jakaa kavereille ja tälleen, niin saatetaan kuvata uusi Sigma Balls video joku päivä. Sit kannattaa kans ehdotella meille jotain hyviä hahmoja, jotka saattais olla kiinnostuneita näkemään meitä, niin sit me voidaan kollabaa tai jotain. En mä tiedä sillä, että jos keksitte jotain tommosia, niin jep. Jos tunnette siis, vaikka jonkun semmoinen. Shoutout kans sille äijälle, joka etti Sigma Ballsin ja sitten niinku soitti sille niinku, tai soitti mulle Snapchatissa, että mä sain Sigma Ballsin numeron, koska ilman sitä äijää tätä video ei olisi tapahtunut. Jep. Niin suuret shoutout kiitokset myös hänelle. MVP. MVP äijä. Tarvitaan lisää semmosia. Voit olla sen niinku jälkeläinen, seuraava MVP-player, joka saa tämmösen videon aikaan, että iso plus.